Pyöriiks? Pyörii se punainen pala. Jaa, kyllä se hyvä. No niin, tässä ollaan. Jaska tekee tämmösen verenseisautusliikkeen. Eli täällä on ulkona semmonen 5 astetta pakkasta ja vesi on vissiin muutama asteista. On kuulemma ollut jossain vaiheessa ihan nollaa. Joo, itellä mulla on tässä niin ihan kaikki villavaatteet päällä, että Jaska sanoi, että reilusti vaatetta päälle, et vaan paleile. Et tästä ei puutu enää kuin jääkarhu kaverina. Ois jäädä tuohon viltin laittoon ja mä lekottelen. Joo, vilti olisi voinut ottaa mukaan, jos voinut jo vähäksi aikaa jäädä lekottelemaan. No niin, ja homma ei kestänyt kuin 10 sekuntia. No niin, paina sitä nappia vai? Sitä nappia vai?